Luin tuolta Petri Paavolan sivuilta hänen kalvinismikirjoitteluansa, jossa hän muun muassa, ei enempää tai vähempää kuin, tulee sanoneeksi Raamatun Jumalaa hirviöksi. Kuulit valitettavasti oikein. Lähdetään käymään tätä hänen kirjoitustaan lyhyesti läpi, ei tosiaan alkua pidemmälle, mutta luetaan mitä hän sanoo ja vähän mun omaa kommenttia ja kuvaan vähän eri kameralla kuin yleensä, että jos on jättää kuvasta tai äänenlaadusta kommenttia, niin kiinnostaisi. Mutta Paavola kirjoittaa täällä nettisivuillansa ja sitten siinä tosiaan huomauttaa aluksi, että tutki ja koettele kirjoitukseni Jumalan sanan totuuden kautta rukouksen kera. Ja yleensä tämmöistä kirjoittavat ihmiset sitten loppujen lopuksi, tai siis ainakin heidän seuraajansa suuttuu, jos joku kuitenkin koettelee sen, vaikka niin just käskettiin tehdä, mutta yleensä se ei ainakaan tämmöisten gurujen seuraajille yleensä kelpaa, vaan sieltä tulee sitten melkoinen vihapostiryöppy monesti, kun koettelemaan lähtee, mutta tämä Paavola oli tuossa tuon Jyväskylässä järjestetyn tämmöisen kalvinismi vs. arminilaisuusdebatin kuunnellut, liitetään siihen linkin tuohon alle, ja hän kommentoi sitä näin, että väittelystä tuli esille kalvinistinen näkemys, kuinka Jumala on jo ennalta määrännyt toiset ihmiset pelastukseen ja toiset iankaikkiseen kadotukseen. Väittelyn kalvinismia tukeva osapuoli toi esille, kuinka jokainen ihminen tullaan tuomitsemaan kadotukseen omien tekojensa mukaan. Ja toi, että ihminen voi olla sekä ennalta määrätty kadotukseen, että tulla sinne tuomituksi omien tekojensa mukaan, niin se on mun mielestä yleensä kalvinismin vastustajien mielestä jotenkin ongelmallista. Tätä ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerta, kun tällaista luetaan, mutta miksi se olisi jotenkin ongelmallista? Siis osa ihmisistä on valittu aidosti rakastamaan pahaa ja osa oikeasti kääntymään pois siitä pahasta. Ja ne, jotka on valittu oikeasti rakastamaan pahaa, niin niiden pahojen tekojensa takia sitten tuomitaan. Siis niin kuin tämä on semmoinen asia, että vaikka sä olisit siitä eri mieltä, hyvä katsoja, niin kyllä sen täytyy, siis lapsenkin täytyy ymmärtää, mitä tämä niin kuin, tavallaan lause tarkoittaa, että Jumala valitsee jättää osan ihmisistä pahuutensa valtaa ja tekemään pahaa tekoja ilman armahdusta, ja ne, joille Jumala on tämmöisen kohtalon määrännyt, niin he sitten omien pahojen tekojensa mukaan tuomitaan. Että juu, sitä on kalvinismi, uskoit siihen tai et. Paavola jatkaa tässä. Kalvinismin opin mukainen Jumala määrää jotkut ihmiset etukäteen kadotukseen, eikä anna heille mahdollisuutta pelastua. Ei anna mahdollisuutta tehdä valintaa pelastuksen ja kadotuksen välillä. Tämän seurauksena, jos kalvinismi olisi totta, ei ole, niin Jumala tuomitsisi jotkut ihmiset kadotukseen sen takia, koska Jumala olisi itse jo etukäteen määrännyt ja valinnut heidät kadotukseen. Tätä kalvinisti ei ymmärrä, että jos Jumala ei anna ihmiselle pelastuksen mahdollisuutta, vaan etukäteen määrää jotkut ihmiset kadotukseen, niin etukäteen kadotukseen määrätyn ihmisen teoilla ei olisi merkitystä, koska silloin Jumala olisi itse se syy ja sen aiheuttaja, miksi nämä ihmiset joutuisivat kadotukseen. Edelleenkin siinähän hän vaan niin kuin toistaa tätä, että teoilla ei olisi mitään merkitystä. Niin totta kai on, jos Jumala on valinnut tehdä jostain ihmisestä semmoisen, että hän torjuu evankeliumin, niin sitten hän torjuu evankeliumia ja Jumala tuomitsee hänet omien tekojensa takia kadotukseen. Ja se, mikä on tässä meidän videon kannalta olennaista, on se, että se tarkoittaa, että tämä artikkelin kirjoittaja Petri Paavola ei oikeasti yhtään tiedä, mistä hän puhuu. Ei hän ymmärrä meitä kalvinisteja. Hän ei ymmärrä, mitä mieltä me ollaan Raamatusta, Jumalasta, pelastusopista. Ei hän ymmärrä varmaan, mitä me mieltä ollaan edes hernekeitosta. Ja silti hän niin kuin kirjoittaa, niin kuin hän olisi joku asiantuntija. Ja musta maalaa, tai no ainakin antaa täysin väärän kuvan siitä, mitä kalvinismi on. Ja väittää sitten kalvinismin jumalaa, eli Raamatun jumalaa, maailmankaikkeuden luojaa, hirviömäiseksi muun muassa tässä tekstissänsä. Että se on aika hurja temppu ymmärtää tahallaan väärin joku ismi ja sen lopputuloksena sitten herjata jumalaa. Mutta jos oikeasti tämä tekstin kirjoittaja tietäisi, mistä hän puhuisi, niin hän esittäisi kalvinismin sellaisena kuin se on oikeasti. Ja sitten hyökkäisi sitä vastaan, eikä tämmöistä olkiukkoa vastaan. Mutta hän jatkaa tekstissä.
Kalvinismin opetuksen mukaan Jumala olisi etukäteen määrännyt jotkut ihmiset kadotukseen eikä antaisi heille edes mahdollisuutta pelastumiseen, mutta silti määräisi heille kadotustuomion heidän tekojensa mukaan. Kuulostaako tämä sinusta jumalalliselta rakkaudelta ja oikeudenmukaiselta toiminnalta, jos joku jo etukäteen määrätään pelastukseen ja toinen määrätään etukäteen kadotukseen? Ei kuulosta. Eikä Raamatun Jumala ole sellainen, joka määräisi ihmisiä etukäteen kadotukseen vailla mahdollisuutta pelastumiseen. Niin kuin nyt stop, hyvät ihmiset, tai ainakin paavolat. Siis jokainen vähänkään terveoppinen kristitty, vaikka hän ei olisi itse kalvinisti, niin kyllä kai nyt jokainen kuitenkin uskoo, että Jumala on niin kuin, että Jumala ei anna kaikille mahdollisuutta pelastua. Siis eihän kaikki maailman ihmiset ole kuullut evankeliumia. Luuleeko, että se on jossain niin kuin Japanissa kuultu vaikka vuonna 71 jälkeen Kristuksen? No ei ole. Jumala on valinnut, että siellä sitä ei kukaan silloin julista, eikä vaan. Jumala on valinnut, että ne ihmiset ei saa edes kuulla evankeliumia, niin kuin monet miljoonat ja miljoonat ihmiset monissa muissakin paikoissa ajoissa ei ole saanut kuulla evankeliumia, koska Jumala on päättänyt, ettei he saa kuulla sitä. Niin jokainen ihminen nyt varmaan uskoo, että kuitenkin on jotain ihmisiä, jolle Jumala ei ole mitään mahdollisuuttakaan pelastua, niin eikö tästä sitten enemmän tai myöhemmin jonkun sortin predestinaatioon päädytä jokaisissa ismeissä? Ja jos joku siis keksii jonkun ismin, että ilman Jeesustakin voi pelastua, jos jotenkin hyvä sydäminen ja niin hereetikko. Ja edelleenkin toi, että jos Jumala on niin kuin etukäteen valinnut, että kenet hän pelastaa ja kenet kadottaa, niin mitä epäoikeudenmukaista siinä olisi? Siitä antikalvinistit monesti Jumalaa syyttää. Mutta esimerkiksi minä tai miksei vaikka vaihteeksi sinä siellä, niin mieti niitä kaikkia syntejä, mitä sä oot elämässäsi tehnyt. Niin jos sä oot kristitty, niin etkö sä muka itse tutkiskelulla itsestäsi huomaa? Olenko se vaan minä, joka semmoisen itsestäni huomaa? Että meissä ihmisissä on ihan aito, syvä ja ennen kaikkea oma rakkaus syntiä kohti. Eli ei me niin kuin olla semmoisia, että voi harmi, kun teen tässä pahaa, että minut on vaan määrätty tämmöiseksi tahdottomaksi robotiksi, joka tekee pahaa, vaikka ei oikeasti haluisi. Ei vaan meidän oikeasti halutaan tehdä toisille pahaa, ja se on tullut julki hyvin rivolla tavalla meidän elämässä, ennen kuin Kristus on meidät pelastanut. Niin onko sitten epäoikeudenmukaista tuomita kadotukseen semmoinen ihminen, joka ihan aidosti sydämestään vihaa sekä Jumalaa että lähimmäisiään että itseäänkin, niin kukaan semmoista Jumalaa epäoikeudenmukaisesti syyttää? Tuskin kukaan selväpäinen ihminen ainakaan. Jos muut olisi tuomittu kadotukseen eikä pelastettu, niin hurjaa kuin se onkin, niin todennäköisesti siis viimeisellä tuomiolla mä ylistäisin Jumalaa hänen oikeudenmukaisuudestansa. Jokainen ihminen, joka on kuulunut mun lähipiiriin, varsinkin ennen kuin mä olin kristityksi kääntynyt, niin ymmärtää, että se olisi ollut oikeudenmukaista, kun olen nähnyt, että millainen ihminen mä oon. Että mä olisin saanut sitä oikeudenmukaisen tuomion. Niin se, että Jumala ei olisi sitten vaan päättänyt armahtaa mua, niin ei tee hänestä jotenkin epäoikeudenmukaista. Armo ei ole reilua, vaan se on armoa. Eli kukaan ei sitä ansaitsisi saada. Ei ole oikeudenmukaista, vaan pelkästään armollista armahtaa. Vaan niin kuin siis, miten, onkohan tuo vähän outo lause? Siis ei sekään ole niin kuin epäoikeudenmukaista, että jättää niin kuin armahtamatta, vaan siis se, että ei ole mitään sellaista oikeudenmukaisen vaadetta, vaatimusta, että on pakko armahtaa joku, vaan se on Jumalalta täysin vapaaehtoista. Hän tekee kaiken omaksi kunniakseen. Jonkun hän hukuttaa helvettiin omaksi kunniakseen ja jonkun taas armahtaa sieltä helvetistä omaksi kunniakseen, ja hänestä hänen kautta ja hänen on kaikki. Hänelle kunnia iankaikkisesti. Aamen. Sitten toi jatkaa toi Paavola tuossa tekstissä, kirjoittaa tämmöisen esimerkin lapsista ja vanhemmista, mikä on aika eksoottista luettavaa. Jos aviopari saisi 6 lasta, ja he päättäisivät etukäteen synnytyksen jälkeen säästää 3 lapsen hengen ja surmata heti synnytyksen jälkeen 3 lasta, niin tällainen toiminta edustaisi kalvinistista kuvaa Jumalasta ja Jumalan rakkaudesta. Esimerkkini kaltainen toiminta ei olisi rakkautta, vaan mitä suurinta julmuutta näitä 3 surmattua lasta kohtaan. Nämä surmatut lapset eivät saisi minkäänlaista mahdollisuutta elämään, koska heidät olisi etukäteen valittu kuolemaan, ei elämään.
Tällainen toiminta perustuisi pahuuteen, ei rakkauteen. Tällaiset vanhemmat olisivat hirviövanhempia, eivät rakastavia vanhempia. Tuossakin kohtaa rivien välistä, kun yritetään tehdä tästä Jumala rinnastus ja vertaus, niin koitetaan sanoa siis kalvinismin Jumalaa hirviöksi mun käsittääkseni. Ja taidetaan sanoa se vielä suoremmin tuossa vähän myöhemmin, mutta miksi olisi julmuutta, jos 6 lapsen vanhemmat jättäisi läpällä eloon 3 ja tappaisi 3? Miksi se olisi julmuutta? No siksi, että on olemassa elävä Jumala, joka on muuttumattomassa ja auktoriitatiivisessa sanassansa sanonut ihmisille, että me ei saada tappaa. On erikseen moneen kertaan terotettu, että ei saa tappaa ihmistä. Ihmistä tosiaan, niin kuin oli sitten syntynyt tai syntymätön ihminen, niin no, vanhemmat ei saa häntä tappaa missään olosuhteissa. Yhteiskunta esimerkiksi jossain olosuhteissa saa. Ja no onhan siihen ehkä jotain poikkeuksia Raamatussa, mutta siis murha periaatteessa, niin mikä toi tuossa esimerkissä olisi, niin, vanhemmat ei saa murhata lapsiansa. Jumala on kieltänyt sen. Eli jos jo vanhemmat murhaisi läpällä 3 lasta ja jättäisi läpällä 3 eloon, niin he nousisivat siinä avoimeen kapinaan Jumalaa vastaan ja rikkoisi hänen yksiselitteistä käskyään vastaan. Siksi vanhemmat olisi julmia hirviöitä. Mutta kyllähän kaikki maailman ihmiset varmasti, vaikka kalvinismia vastustaisi, niin uskoo, että Jumala jatkuvasti tappaa ihmisten vauvoja, eikö vaan? Niin uskooko arminiolainen sitten, että hänen jumalansa on hirviö tappaessaan vauvan? Vai kuka ihmisen kuoleman sitten aiheuttaa, jos ei Jumala? Meinaatko sä sitten, että Jumala haluaisi, että kaikki vauvat elää onnellisena elämänsä loppuun asti ja kasvaa aikuisiksi, ja sitten tulee joku Jumalaa vahvempi ja viisaampi ja ovelampi, ja ehtiikin tappaa Jumalan huomaamatta ne vauvat? No mä en ainakaan tämmöiseen usko, vaan siihen, että Jumalan kädessä on kaikki ihmisen elämän hetket ja hän päättää, kuka kuolee ja kuka ei. Eli Jumalalla on oikeus tappaa kyllä 6 lapsen vanhemmilta 3 vauvaa ja jättää 3 eloa, jos haluaa. Ja Jumala ei olisi silloinkaan julma tai epäoikeudenmukainen, mutta ihmisiltä hän on erikseen tämän kieltänyt, niin silloin, koska Jumala määrittelee moraalin, niin ihmisistä tulee julmia ja epäoikeudenmukaisia, jos he rikkoo näitä Jumalan sääntöjä. Mutta myöskin toi lapsiesimerkki on siis huono niin kuin siis, jos sehän kunnollakin kalvinismiin sovelletaan, niin eikä vaan mietitä suoraan tuota vanhempien suhdetta noihin 6 lapseen, mutta mietitään sitä sitten, kun luette toi vielä jatko tuolle lapsiesimerkille, mikä kuuluu näin. Sen jälkeen, kun nämä 3 elossa olevaa lasta olisivat kasvaneet aikuisiksi ja oppivat ymmärtämään asioita, niin he voivat ajatella, että oli väärin surmata ne 3 lasta, tai sitten he voisivat ajatella, että vanhemmat tekivät oikein määrätessään etukäteen toiset elämään ja toiset kuolemaan. Jos he ajattelisivat, että vanhemmat tekivät oikein, niin heillä olisi sydämessään suuri vaara ylpistyä siitä, että juuri heidät on valittu elämään. Tämä salakavala ylpeys vaanii jokaista kalvinistia, joka hyväksyy ennaltamääräämisen opin, missä toinen määrätään pelastukseen ja toinen määrätään kadotukseen. No siis, näyttäkää mulle yksi ihminen, yksi kappale ihmisiä, jotka on ylpistynyt tuosta ennaltamääräämisopista. Ei mä sano, etteikö semmoisia olisi, mutta mä en ole ikinä netissä livenä enkä missään kannon kiven kolossa koskaan tavannut semmoista ihmistä. Joten äärimmäisen harvinainen ilmiö siinä varmaan on kyseessä ja haluaisin nähdä, että miten se ennaltamääräämisoppi sitten jonkun ylpistää, että miten se tekisi jostakusta ylpeän, että hei, sinä olet täysin pilalla oleva syntinen, joka vihaa Jumalaa ihan hemmetisti ja aidosti omasta, mutta ei vapaasta tahdostaan, niin tekee toisille pahaa ja kiroaa Jumalaa. Ja nyt hän on sut pelastanut ilman, että ansaitset sitä ehdottomalla armovalinnalla. Ja voisit itse asiassa menettää tämän pelastuksen tällä sekunnilla, jos eihän pitäisi susta loppuasti kiinni, koska olet hyödytön syntinen pahantekijä. Niin mikä tässä ihmisen ylpistää? Ihan niin kuin hullu väite. Varmasti joku on siitä ylpistynyt, joten linkkiä mulle sitten vaan, jos tämmöisiä ihmisiä on olemassa. Ja tämä niin kuin lapsi muutenkin tässä esimerkissä, että jos vanhemmat tosiaan puolet lapsistaan tappaisi ja puolet jättäisi eloon ja se olisi niin kuin heidän valintansa, niin se ei ole niin kuin sovellettavissa ihmiseen, niin kuin, siis ihmiseen Jumalan suhteeseen siinä mielessä, että nämä esimerkki lapsethan ei ole niin kuin kummatkaan tehnyt vanhemmilleen mitään pahaa.
kun taas tässä Jumalan ihmisen suhteessa sekä ne henkiin jätettävät että tapettavat ihmiset on molemmat tehnyt Jumalalle pahaa. Eli sekä pelastukseen että kadotukseen määrätyt ihmiset on molemmat tehnyt niin paljon pahaa, että he ansaitsis kuolla, niin kuin siis heti, tältä istumalta, tulla maan nielemäksi ja joutua suoraan viimeiselle tuomiolle ja sitä kautta helvettiin. Että kun nämä kaikki ihmiset on ansainnut sen, ja osa sitten kuitenkin väkisin pelastetaan siltä oikeudenmukaiselta tuomiolta, niin tämä ei oikeasti rinnastu tähän lapsivertaukseen millään tapaa. Koska ne vertauksen lapset on söpöikin vaan vauvoja, mitkä puklailee ympärinsä ja hauskuttaa vanhempiaan olemalla ihan vaan söpöjä vauvoja. Verrattuna sitten meihin ihmisiin, jotka kaikki Jumalan hyvät lahjat käännetään pahaksi ja kiroitaan luojaamme ja tehdään toisille pahaa, niin meidän suhde maallisiin vanhempiin on hiukan eri kuin meidän taivaalliseen isämme. Ja siksi tuo esimerkki on mun mielestä tosi huono. Ja vähintäänkin tuo lapsivertaus kertoo siitä, että tämä kirjoittaja Petri Paavola ei yhtään ymmärrä, mitä kalvinismi on. Tai sitten tahallaan esittää se väärässä valossa, että se olisi päteä netissä. Onhan semmoisiakin ihmisiä, mutta todennäköisesti mä pidän, että tämmöinen vähän harvinaisempi soteriologiahan tämä nyt Suomessa on, niin se ei ole vaan Paavolalle tuttu, niin hän sitten on jonkun Wikipedia-artikkelia luettua, niin säikähtänyt ja kirjoittanut valon kalta, että mitä se voisi mahdollisesti olla. Olla tosiaan se oppi sitten, että on niin kuin otsikon perusteella kehittänyt päänsä sisälle sen, mutta periaatteessa jos haluat itse tutustua, että mitä toi kalvinismi pitää sisällään, niin mulla olisi niin kuin muutamia tämmöisiä kirjasuosituksia. No, en jaksa peilata tätä videoa nyt, mutta Joonas Laajasen kirja Kalvinismi, pelastus on Herran voisi olla yksi luettava. Ja sitten Joonas Laajasen kirja Kalvinismi, pelastus on Herran. Tämäkin kannattaisi ehkä lukea, jos kalvinismiin haluaa perehtyä. Vaikka et uskoisi siihen, niin siitä saa hyvää osviittaa. Ja myöskin tämä Joonas Laajasen kirja Kalvinismi, pelastus on Herran voisi olla kanssa ennen perusteos, tai sit, jos tiedät jonkun tuttuus, joka haluaa kalvinismiin perehtyä, niin Joonas Laajasen kirja tosiaan kanssa on yksi tämmöinen Kalvinismi, pelastus on Herran niminen teos. Niin siinä on niin kuin 4 semmoista hyvää kirjavinkkiä, jos haluat tietää tästä enemmän kuin Petri Paavola luettuaan yhden Wikipedia-artikkelin. Mutta sitten on tämä kohta, missä suoremmin sanotaan Raamatun Jumalaa hirviöksi. Paavola kirjoittaa: miksi Jumala loisi ihmisen ja sitten etukäteen ennalta määräisi toisen pelastukseen ja toiset kadotukseen, antamatta kadotukseen määrätyille mahdollisuutta pelastua? Välihuomautus vastataan tähän roomalaiskirjan luvussa 9. Silloinhan ei olisi kyse siitä, millaisia tekoja ihminen tekee, vaan siitä, että Jumala olisi jo etukäteen määrännyt jotkut kadotukseen. Silloinhan he joutuisivat kadotukseen Jumalan valinnan tähden riippumatta siitä, mitä he tekevät, koska heille ei annettaisi mahdollisuutta pelastukseen. Minä näen kalvinistien jumalakuvan täysin vääränä, sillä kalvinismin opettama Jumala olisi hirviöjumala. Hirviöjumala! Mutta onneksi Jumala ei ole kalvinistisen opin mukainen Jumala. No, hän on kyllä väärässä kaikin tavoin ja ehkä pidän oikeutenani vähän ilveillä sitten tuolle hänen Jumalan pilkalleen tuossa, koska on nyt aika mieletöntä. Ihan vaan, että et jaksanut tarpeeksi paljon perehtyä tosiaan niin kalvinismiin. Niin, sanot sitten Raamatun Jumalaa hirviöksi. Mutta tosiaan, että miksi Jumala loisi erikseen jonkun pelastukseen ja jonkun kadotukseen? Miksi? Niin tähän roomalaiskirja 9. luku vastaa, että pistä videopaussi ja käy lukemassa se. Ja edelleenkin se, että tämmöisten syytteiden, että osa on luotu erikseen pelastukseen ja kadotukseen, niin tämmöisten tekijät lähes poikkeuksetta tosiaan uskoo, että on niitä evankeliumia kuulemattomia ihmisiä, niin kuin ennen kuin on johonkin maihin lähetystyö sen evankeliumin sanoman tuonut ja muuta. Että on ihmisiä, joilla ei ole mahdollisuutta pelastua. He uskoo näin ja sitten syyttää kuitenkin kalvinismia, että miksi te uskotte näin. Niin se on ihan hölmöä. Syyttää toisia jostain, mitä kuitenkin itsekin uskoo. Ja tosiaan toi, kun tässäkin Paavola painotti sitä, että jos on olemassa ennaltavalinta, niin mukaan teoilla ei olisi merkitystä, niin yksi keino vielä, miten saat mietittyä, että tämähän on ihan hullu ajatus, on se, että luuletko sä sitten, että jos joku ihminen eläisi täysin synnyttömän elämän, niin Jumala tuomitsisi hänet kadotukseen. Että jos joku ihminen nyt sattuisi olemaan tekemättä syntiä, niin päätyisikö hän nyt sitten kadotukseen vai pelastukseen. Niin, eli tässä ei ole tavallaan niin kysymys siitä, että
on edes olemassa semmoisia, niin kuin oletan, että kuulijat on kristittyjä ja ymmärtää tämän kysymyksen absurdiuden heti, että kaikki me ollaan syntiä tehty ja ollaan vailla Jumalan kirkkautta, mutta saadaan iankaikkinen elämä sitten armosta lahjaksi, jos saadaan. Mutta et kun ei semmoista niin kuin teoriassakaan ole semmoista vaihtoehtoa, että tulisi joku niin kuin vanhurskas äijä niin sanotusti taivaan porteille koputtelemaan ja sitten sanottaisi, että jaha, ei, että sua ei ole tänne ennalta määrätty. Niin semmoisia ihmisiä ei vaan niin kuin maailmassa tule koskaan olemaan, jotka eläisi synnittömän elämän ja sitten jäätäisi kyselemään, että voi voi, mitäs tämän predestinaation kanssa, vaan jokainen ihminen oli sitten kadotukseen tai pelastukseen määrätty, niin on ansainnut kadotuksen. Ja se on niin kuin se lähtökohta tälle kaikelle, että sen takia armo on armoa. Ja sitten toi vielä, että jos tämän Paavolan mielestä tämä ennaltamäärääminen tekisi Jumalasta hirviön, niin kuitenkin ilmeisesti hänen oma jumalakuvansa, eli jos se on tämmöinen arminiolainen, siis semmoinen, missä ihminen itse valitsee, pelastuuko vai ei, niin silloinhan niin kuin elämä on peli. Ja ihan hemmetin vaikea sellainen. Siis, että Jumala on luonut tämmöisen valtavan pelikentän, maailma, ja me pelaajat, ihmiset sinne. Ja hän olisi voinut luoda ihan mitkä vaan olosuhteet. Taivaalle kirjoittaa isolla välkkyvällä tekstillä, että Raamattu on totta, lukekaa se ja uskokaa siihen. Ja niin kuin, että kuuhun kirjoittaisi enkelit aina uuden, joka viikko uuden suosituksen, että mihin reformoituun seurakuntaan kannattaa mennä. Ja kaikkea tämmöistä. Niin kuin Jumala olisi voinut tehdä tästä helpon pelin, jos arminiolaisuutta siis ajatellaan. Mutta heidän näkökulmastaan Jumala on sitten tehnyt tästä hiton vaikean pelin, missä ihmisten pitää omilla pyrkimyksillään saavuttaa se usko. Ja suurin osa epäonnistuu siinä. Niin onko se sitten jotenkin niin kuin kaunis että, niin kuin versio, että Jumala on niin kuin tiennyt kyllä, että millaiset olosuhteet hän luo. Ja sitten tehnyt niistä vaan tahallaan niin vaikeat, että iso osa ihmisistä joutuisi kadotukseen, niin eikö sekin ole tosi outo jumalakuva? Että jos se olisi niin kuin täysin ihmisestä kiinni, että joo, synnitkin on jo sovitettu kaikki muka ristillä ihan kaikilta ihmisiltä, ja sitten se on vaan niin kuin siitä omasta tahdonvoimasta enää kiinni, niin se olisi aika outoa. Outoa teologiaa vähintäänkin, että mä oon itse täysin vakuuttunut ainakin siitä nykyisin, että Jeesus on ristillä sovittanut vain niiden synnit, jotka on ennalta määrätty pelastukseen. Sitten on tuossa, Paavola jatkaa vielä, käydään tuo viimeinen kohta läpi, missä hän kuitenkin tuon tekstinsä aikana sitten myös jostain ihan mulle käsittämättömästä syystä pitkän pätkän itse myös saarnaa kalvinismia, vaikka on sitä just vastustanut. Ja sitten yhden tai viimeisen lauseen niin kuin loppupuolella tekee semmoisen pienen twistin, mikä rikkoo sen koko paketin. Tosi mun lapset kyllä kolistelee tuo nyt sen verran kovaa tahtia, että mä en tiedä, mitä siellä rikotaan. Että voi olla, että mä joudun keskeyttämään tämän videon. Mutta Paavola kirjoittaa: Raamatun opetuksen mukaan ihminen on täysin synnin turmelema, synnin ja saatanan orjana ja vailla Jumalan kirkkautta. Ihmisen pelastuminen uskon kautta Herran Jeesukseen on Jumalan teko, sillä ihminen ei voi itseään pelastaa, eikä itsessään omiin voimin valita pelastusta Herrassa Jeesuksessa. Silloin kun ihmiselle julistetaan tai hän lukee evankeliumia Messias Jeesuksesta, niin Pyhä Henki näyttää hänelle synnin vanhurskauden, Jeesuksen vanhurskauden ja pelastuksen sekä tuomion. Kuulostaa hyvältä. Silloin kun ja jos ihminen tulee synnintuntoon evankeliumin kautta ja ymmärtää olevansa syntisenä matkalla kadotukseen ja tarvitsevansa pelastuksen uskon kautta Messias Jeesukseen, niin se on Jumalan teko, jota ilman hän ei voi pelastua ja tulla uskoon. Jumalan Pyhä Henki näytti ihmiselle oman syntisen tilansa sekä pelastuksen Messias Jeesuksessa, hänen veressään ja sovitustyössään, jota ilman hän ei voi pelastua. Ja siksi se on Jumalan teko ihmisen sydämessä, jos ihminen vastaanottaa pelastuksen. Jumala valitsee ihmisen pelastukseen evankeliumin kautta. Siihen asti kuulostaa järkevältä. Sitten tulee tämä lopputwisti, mikä muuttaa kaiken. Ja vasta tämän Jumalan valinnan jälkeen ihminen voi valita pelastuksen vastaanottamisen. Tämä on ihan siis suorastaan epälause. Tämä ei edes tarkoita mitään. Että Jumala valitsee ihmisen pelastuksen evankeliumin kautta, ja vasta tämän Jumalan valinnan jälkeen ihminen voi valita pelastuksen vastaanottamisen. Siis tämä, ajatteleeko tämän kirjoittaja sitten, että Jumala valitsee, että hei, toi jäi pelastuu tuolla, ja sitten sen ihmisen on sen jälkeen valittava, että jaa, että
Annanko mä kaikkivaltialle luvan tehdä tuommoinen valinta mun kohdalla vai haistatanko mä omasta tahdostani sitten kaikkivaltialle pitkät? Niinku, mitä? Et Jumala valitsee, että pelastanpa Jaskan ja sitten sen jälkeen Jaskalla on vielä semmoinen niinku hyväksynkö vai hylkäänkö evästeet tyylinen juttu, millä hän yhdellä klikkauksella voi tehdä kaikkivaltia Jumalan valinnan tyhjäksi. Tässä kirjoituksessa ei ole kyllä niinku minkäänlaista järkeä. Enkä, mä en ole niin kuin ihan sata varmaa, että voi olla, että tästä samasta on joku suomalainen nettikalvinismi ja kalvinisti tehnytkin jonkun vastineen jo aikaisemmin. Jos mä oon sekoillut näissä materiaaleissa ja teen niin kuin uudestaan jollekin, josta on jo tehty, niin en sit jaksa. Laittakaa mulle linkkiä, jos joku tämmöinen porilainen suurmestari tai vastaava arkkitehti jossain päin on tehnyt tästä jo jonkun kommentaarin. Mä en nyt ainakaan 10 tilaa enää muista, että näin olisi. Halusin lähteä kokeilemaan tämmöistä itse tehdä ja kokeilla vähän tuota uutta kameraa. Jättekää, tai mikä uusi kamera on siis vaimon vanha älypuhelin, millä koitan kuvata, niin, jättekää kommenttia teknisestä laadusta, jos se on suuntaan tai toiseen muuttunut. Ja menkää terveisiin seurakuntiin, eli siis jos vaan mahdollista, niin reformoituun seurakuntaan. Semmoisia suomen kielellä toimivia Suomessa löytyy. Espoosta, Porvoista, Lahdesta, Jyväskylästä, Tampereelta ja en mä tiedä, oliko niitä jossain muualla, mutta semmoisissa porukoissa, missä ollaan aika monesta asiasta siis eri mieltä kuin minä. Mutta kuitenkin sitä Raamattua käydään niin kuin järjestelmällisesti läpi, niin sitten ihminen voi niin kuin rikastua siitä opetuksesta ja tutkia, että missä kohtaa eri mieltä ja missä samaa mieltä ja niin edespäin. Ja ihminen rakentuu ja voi myös rakentaa muita. Jos vaan mennään johonkin hihhuliporukoihin, missä koskaan ei oikeasti opeteta mitään. Opettaja huutaa jonkun pari raamatunlausetta sieltä lavalta ja sitten sihistää jossain lattioilla, niin siinä ei ole mitään järkeä, kukaan ei hyödy siitä mitenkään, ja sen lisäksi se on Jumalan pilkkaa, joten pysykää poissa tommosista hörhöistä porukoista ja menkää johonkin normaaliin seurakuntaan, jos sitten keksii mitään parempaa, niin vaikka sitten johonkin rauhalliseen luterilaiseen epäliberaaliin, jos semmoisen löydätte, mutta reformoitu liike, paras liike, menkää sinne ja lukekaa kirjoja ja katsokaa linkkejä, mitä mä laitan tuohon videoalle ja koittakaa pysyä järjissänne.